Tämä alkaa olla jo vähän tämmöinen huono vitsi mulle, että miten aloitetaan ohjelma. Se ei olekaan int mine void, vaan se on int i on nolla. Koska nyt Paulema ei jokaisessa esimerkissä, mitä mä käytän muuttuina. Mutta lähdetään siitä nyt kuitenkin. Ja mä haluan teidän miettivän, että mikä on nytten ero näillä kahdella ohjelmalla, mitkä mä kirjoitan tähän. Eli tehdään toistorakenne. Ja if i on pienempi 10, tehdään tulostus, silmukkakierros D, ja annetaan sille se iin arvo sillä hetkellä, ja sen jälkeen kasvatetaan iitä yhdelle. Ja else osa. Eli jos se i ei olekaan pienempi kuin 10, preikataan silmukka ja lopetetaan. Kääntäjä tykkää, tehdään tai suoritetaan ohjelma, se antaa silmukkakierros ja 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eli tekee sen 10 kierrosta. Pistetään koodi tältä osin kommenttiin ja tehdään toinen versio. While i on pienempi kuin 10. Itse asiassa, jotta tämä asia korostuisi, niin tehdään copypastella. Näin. Ja ei muuta eroa, tehdään vaan tuo vaili vähän eri tavalla. Ja silmukka kerros 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jos halutaan, niin annetaan noiden molempien olla. Tehdään tässä vaan tämä i on nolla välissä, että se silmukka alkaa kiertämään alusta. Ja nyt se tulostaa 2 kertaa 0-9 nuo silmukkakierrokset. Mikä ero noilla ohjelmilla on, tai noilla kahdella eri while-silmukalla? Tätä vaihtoehtoa on tullut nytten ohjelmointitehtävissä vastaan aika paljon. Ja tämä olisi se, mitä mä suosittelisin, että kuitenkin käytetään. Miksikö näin? Yleensä while true tai while yksi tyyppiset silmukat on sellaisia, mitä monet, minä mukaan lukien sanoo, että ei kannattaisi käyttää, koska vaikka ne tekee teknisesti ottaen saman asian, niin me ei kirjoiteta koodia pelkästään konetta varten, vaan myös itseämme ja toisia ihmisiä varten, jotka lukee sitä koodia ehkä. Ja silloin tämmöinen rakenne, jossa se toisto, sen ehto ja sen lopetus on kolme eri komentoa, ja jos tässä on pitkät koodit tässä rakenteen sisällä, niin ne voi olla täysin eri sivuilla ja näkyvillä, että ne ei välttämättä yhdisty toisiinsa edes näin helposti. On huomattavasti hankalampi hahmottaa, vaikka sama asia, siellä on se toisto, ehto ja lopetus, on kaikki tässä samassa sitten, jos me kirjoitetaan se tälleen yhdellä while-rivillä, while i on pienempi kuin 10, koska tämä tekee sen saman whilein, aloittaa sen toiston, tarkistaa sen ehdon, että hei, onko siinä jotakin rajaa vielä saavutettu. Jos on, niin tämä tekee sen automaattisesti, että se hyppää tänne whilein loppuun ja jatkaa nyt tässä tapauksessa riviltä 22. Kun taas täällä ensimmäisessä tarvitaan erikseen komento break, että lopetapas nyt se silmukka. Joo, molemmat toimii. Mä oon nähnyt tätä niin kuin while true-tyyppistä silmukkaa paljon enemmän ja ehkä jopa perustellummin käytetyn tuommoisessa niin kuin sulautetussa ohjelmoinnissa, jossa tehdään mikrokontrollerihommia tai tälleen, ja sen pitää olla koko ajan päällä ja lukemassa inputteja ja reagoimassa niihin. Ja se lopetetaan vaan silloin, jos virta sammuu. Niin sinne se ehkä sopii ajatuksena paremmin, mutta silloinkin, jos siellä on joku selkeä ehto, niin miksi me ei käytettäisi sitä ehtoa siinä, missä toistosrakenteessa ehto pitää olla. Se on helpompi lukea, se on helpompi ymmärtää ihmisen lukijana, joka katsoo tätä koodia ja hoksaa sitten, että mitä tässä niin kuin käsitteellisesti tapahtuu. Paljon helpommin kuin tämmöisestä, jossa se on hajautettu kolmeen eri osaan.
Tästä on tosiaan kommentoinut muutaman kerran jo tuolla ohjelmointitehtävissä, niin siksi tämmöinenkin hoksautus tästä asiasta, että vaikka se ei ole teknisesti väärin tehdä tolleen, niin se ei ole niin sanotusti hyvä ohjelmointitapa.